Tässä videossa selvitetään valmistelut Adobe Connectilla ennen tallennuksen tekemistä. Aivan ensimmäiseksi kannattaa tarkistaa mikrofonin ja äänen laatu. Se tapahtuu Meeting-valikosta, Audio Setup Wizardista ohjetta seuraamalla. Tässä yhteydessä on myös hyvä asentaa Add-in-niminen lisäosa, jos sitä aikaisemmin järjestelmään ei ole asennettu. Se parantaa äänen ja kuvan laatua ja siksi on ehdottomasti kannatettavaa, että sen asentaa. Sen jälkeen kun ääni on tarkastettu, valitaan Layout eli ulkoasu ja silloin jos halutaan tallentaa PowerPoint-esitystä, niin Layout-valikosta valitaan Sharing-osio. Seuraavaksi otetaan oma PowerPoint-esitys esille. Menet Share Document, Browse My Computerin kautta saat valittua haluamasi PowerPoint-esityksen. Jos olet ottanut sen jo tähän valmiiksi esille, voit napauttaa sen tästä päälle. Voit myöskin valita esitettäväksesi PDF-tiedoston. Kun PowerPoint on tässä näkyvillä, voit valita nauhoituksen pelkästään PowerPoint-esityksenä tai niin, että kuvasi myöskin näkyy videolla. Jos haluat nauhoittaa pelkästään PowerPoint-esityksen, valitset oikealla olevasta valikosta osan nauhoitus ja silloin saat näkyviin ainoastaan tämän PowerPointin, jota olet esittämässä. Jos haluat, että kuvasi näkyy videolla, käytät web-kameraa, painat Start My Webcam, Start Sharing ja saat oman kuvasi näkyviin. Täytyy muistaa painaa siinä Start Sharing, koska ensimmäinen vaihe on esikatselukuva ja Start Sharingia painamalla video alkaa näkyä myöskin tallenteella. Sen jälkeen kannattaa attendee-lista poistaa ja samaten chat poistaa, koska näitä ei tallenteella tarvita. Tämän jälkeen voit aloittaa nauhoituksen Meeting-valikosta Record Meeting. Painamalla Record Meeting samasta kohdasta tallennus myöskin päätetään.